Tiitisen kauppiasperhe tässä koolla ja nostamassa Suomea lamasta koko viiden hengen voimilla. Timo ja Sanna, isä ja äiti, miltä Ylöjärvelle tuleminen teidän silmin vaikuttaa? Mahtavalta. Hyvillä fiiliksillä ollaan tulossa. Sitten Susa, olet tulossa sinne päälliköksi Ylöjärvelle. Millä mielin aloitat hommassasi? Tosi innokkaana ja energisenä. Odotan syksyä ja tulevaa kyllä. Sini, sinä luot näitä maailmoita, jotta ihmiset saavat haltioitua. Minkälaisen ilmeen lupaat Ylöjärvelle kauppakeskus Elon Intersport? Ehdottomasti haluan, että tulee viihtyisä ja semmoinen siisti ja elämyksiä täynnä oleva ympäristö. Tuomas, 16 vuotta. Sinusta myös tulee aikanaan kauppias. Nyt olet oppisopimuksella aloittamassa myyjän polun. Mitä odotat sinun oppisopimukselta? Odotan oppimista, hyväksi myyjäksi tulemista ja paljon asiakkaita. Ja minkälainen teidän tervetulotoivotus on kaikille ylöjärveläisille kauppakeskus Eloon? Tervetuloa. Tervetuloa. Eloa ja Digillä. Ei mikään näköislehti.